Ravens ja kesä 2010 avataan. Nordan laulu, tämä on demo. Onks kamera okei? Okay. Kesä 2010 avajaiset. Mikä sun päivämäärä? Yksi puhelu tullu. Jotain, 4. 34. Olisiko vappua? Tosissaan. Seuraava biisi nimeltään, kun ei oo mikkikään kissaa tätä. Kaikki on vähän vielä hujahaja. Jumalauta, pannaan johto kiinni. No niin, sitten seuraavana biisinä vedetään. Ei suklaa syrätä, vaan Tina Sormus. Ja se lähtee täältä näin. Näin se lähtee. Käyks toi kamera ees? Tiedän sormuksen.
saada, minä annoin pinan onnuuteen. Yeah! Ah! It's a test. It's a test. It's a test.